Storvreta Cup, Ruotsin Uppsalassa pelattava maailman suurin vuosittainen salibändin junioriturnaus, jota on järjestetty katkeamatta yli 20 vuoden ajan. Tänä vuonna turnaukseen osallistuu ennätyksellisesti yli 700 joukkuetta. Northern Stars osallistuu turnaukseen toista kertaa, tällä kertaa 4 joukkueen voimin. Starsin värit ovat edustettuina 99, 2000, 2001 ja 2003 syntyneiden tyttöjen sarjoissa. Tämä dokumentti kertoo Starsin 99 ja 2000 syntyneiden tyttöjen turnausmatkasta. Tervetuloa mukaan! Mä odotan sitä, että saa olla paljon joukkuekavereiden kanssa ja että saa paljon kokemuksia, koska noi ulkomaanreissut on ollut tosi kivoja ja että tulee hyviä pelejä. No, meidät varmaan pidetään ajan tasalla sitten. Oh my god! Kiva kun huudut ystävänä. Oh, viikaksi! Joo. Moi moi! Morjens! Moikka! Varmaankin mielenkiintoinen ja ootan silleen menestystä molemmilta jengeiltä. Joo, mä ootan kivoja hetkiä ja hyviä pelejä. Northern Stars on tehnyt seuran lyhyen olemassaolon aikana aktiivista yhteistyötä muiden seurojen kanssa niin Suomessa kuin ulkomaillakin. Vuosi takaperin Northern Starsin Storvreta Cupin joukkueessa oli mukana 4 sveitsiläispelaajaa. Kokemus oli kaikkien osapuolien osalta erittäin onnistunut, joten myös tänä vuonna Starsin turnausjoukkueisiin liittyy pelaajia Sveitsistä. Zug Unitedin 4 pelaajaa lentävät Tukholmaan, josta matka jatkuu yhdessä kohti Uppsalaa ja Storvreta Cupia. Turnauksen alkusarjat pelataan 4 joukkueen lohkoissa, joissa kaikki pelaavat kertaalleen toisiaan vastaan. Lohkon 2 parasta jatkavat A-loppupeleihin ja 2 viimeistä B-loppupeleihin. Kummissakin taistellaan Cup-kaavion mukaisesti finaaliin saakka ja turnausvoittoon. 99 tytöt kohtaavat alkusarjassa ruotsalaiset LGS IBK, Sundsbybergs IK sekä venäläiset Floran. 0-0 tyttöjen alkusarjan vastustajat ovat kaikki ruotsalaisia, BV Barkarby, Örnsköldsvik IK ja Linköping IBK. Turnauksen ensimmäiset ottelut eivät sujuneet Northern Starsin tytöltä erityisen hyvin.
99-tytöt hävisivät Telge SIBK:lle 4-1, vaikka hallitsivat kenttätapahtumia. Maalinteko osoittautui ottelussa erittäin vaikeaksi. 0-0-tytöt kohtasivat puolestaan heti ensimmäisessä pelissään Bele Varkarbyn, joka oli jo ennestään turnauksen yksi suurimmista ennakkosuosikeista. Lopulta Bele Varkarby sijoittui turnauksessa kolmanneksi. Northern Starsin tytöt taipuivat sinnikästä taistelusta huolimatta selvin lukemin 8-1. Turnauksen alkusarjan toiset pelit menivät jo paremmin. 0-0-tytöt pelasivat tiukan pelin Linköping IBK:ta vastaan, mutta ruotsalaiset olivat lopulta parempia maaleen 2-1. 99-tytöissä Northern Stars kohtasi ensimmäistä kertaa historiansa aikana joukkueen Venäjältä. Ottelu Floraa vastaan kulki alusta lähtien suomalaisjoukkueen hallinnassa ja loppulukemat kirjattiin Northern Starsin hyväksi 6-1. 0-0-tytöille toinen peräkkäinen tappio tarkoitti jäämistä B-loppupeleihin. 99-tytöille jäi voiton myötä reilusti panosta alkusarjan viimeiseen ottelun Sundsbybergs IK:ta vastaan, sillä vain toinen joukkueesta jatkaisi A-loppupeleihin. Stuvretta Cupin toinen turnauspäivä valkeni aurinkoisena ja lähtökohdat peleille olivat selvät. 0-0-tytöt taistelisivat alkulohkonsa kolmannesta sijasta ja paremmista lähtökohdista B-sarjan pudotuspeleihin Öskösviikkiä vastaan. 99-tytöllä oli edessä turnauksen käännepiste, kun paikka A-loppupeleissä ratkottaisiin ottelussa Sundsbyberg IK:ta vastaan. Päinvastoin kuin useimmat ruotsalaisjoukkueet, Sundsbybergs IK oli vastustajana Northern Starsille tuttu ruotsalaisten osallistuttua edellisessä vuonna Helsinki Floorball Cupiin. Tuolloin joukkueet pelasivat tiukan ottelun, joka päättyi Starsin 4-1 voittoon. Kuinka kävisi nyt? Tyttöjen ratkaisuottelu Sundbyberg IK:ta vastaan sai vahvan alun, kun ensimmäinen maali syntyi suoraan aloituksesta 3 sekunnin pelin jälkeen. Northern Stars oli ottelussa selvästi edellä ja voittolukemat kirjattiin lopulta murskaavasti 9-0. Voiton myötä 99-tytöt etenivät Stuvretta Cupin A-loppupeleihin.
Lohjan Tirpat. Oletteko tyytyväisiä vikaan peliin? Jonse ei ole tyytyväinen omalta osaltaan, mutta muut pelasivat tosi hyvin ja se riitti voittoon tällä kertaa. Sä istuit yhä jäähynkin taas siinä. Mitäs sä, oot sä sellainen taparikollinen? No kyllä sitä väliin tulee istuttua, mutta kato kameraa. Oliko aiheellinen? No tokas pelissä ei ollut aiheellinen, koska mä jännästi, koska mä en nostanut mailaa, mutta tokas pelissä saattoi olla vähän silleen, mutta tärkeintä on, että mä estin sen vedon. 99 tyttöjen A-loppupeleissä puolivälierässä tulisi vastaan Örnsköldsvik. Saman seuran vanhemmat tytöt, joita vastaan Northern Starsin 0-0 tytöt pelasivat alkusarjan viimeisen ottelunsa. Tuo ottelu oli ehkäpä 0-0 tyttöjen alkusarjan paras ja tasapelilukemat 2-2 olivat onnistuneen pelin tulos. 99 tytöt matkaavat Allianz Hallenille puolivälieräänsä ja 0-0 tyttöjen pelit jatkuvat iltapäivällä B-sarjan 4. välierissä venäläistä Iskraa vastaan. Tyttöjen puolivälieräottelu alkoi upeasti ja Northern Stars johti peliä jo 2-0. Vastustaja oli kuitenkin sinnikäs eikä luovuttanut. Toisessa erässä Örnsköldsvik kiri eroa kiinni maalilta ja iski voittomaali 3-2 ottelun viimeisellä minuutilla. 99 tyttöjen turnaus päättyi tähän tappioon. Sijoitusturnauksessa oli 5-8. Seuraavaksi kannustettaisiin 0-0 tyttöjä kohti menestystä ikäluokkansa B-loppupeleissä. Tytöt voittivat venäläisen Iskran B-jatkopelien 4. välierissä 11-3 ja tässä Northern Stars pelaa ruotsalaista Granlu BK:ta vastaan. Ottelu päättyi Starsin 2-0 voittoon, joten turnauksen päätöspäivän aamuun kello 9 saatiin ohjelmaan välieräottelu. Tiistai-aamun herätys oli aikainen. Välierissä astuisi vastaan ruotsalainen IBK Härnösand. Ottelun voittajalle aukeasi paikka finaaliin. Tyttöjen aamuherätys ei ollut turha. Northern Stars oli askeleen mitan edellä ruotsalaisvastustajaa ja välierä päättyi Starsin 3-1 voittoon. Alkusarjan pettymys oli kääntymässä positiivisen puolelle. Turnauksen 7. peli olisi B-sarjan finaali, jossa vastaan asettuu alkusarjasta tuttu Linköping IBK. Olisiko nyt revanssin paikka? Liida ja Laura välierässä voitettiin Härnösand 3-1. Millainen peli se oli, Liida? Tosi kiva, me pelattiin tosi hyvin ja nyt on kiva, kun päästiin finaaliin. Nyt on ollut tiukkoja pelejä. Minkä takia, Laura, pelit on kääntynyt meille? No koska me ollaan opittu pelaa yhteen tosi hyvin. Peli on periaatteessa kehittynyt turnauksen aikana. Joo, mites nyt finaali edessä ja pelataan vähän isommalla kentällä ja saattaa olla jokunen katsojakin, niin millä fiiliksillä lähdetään peliin? Hyvällä fiiliksellä, että toivotaan, että tulee voitto. Joo, pokaali kuin pokaali kuitenkin, vaikka B-sarjaa on. Niin. Hyvä, kiitos.
Mitkä fiilikset? Hyvät. Tytöt on valmiita tähän peliin ja mä uskon koko ajan, että tää tulee kotiin tästä meille. Loistavaa. Finaali Linköpingiä vastaan oli yhtä tiukka kuin alkusarjankin kohtaaminen, joka päättyi ruotsalaisten 2-1 voittoon. Vaikka ottelussa oli hurja vauhti ja tilanteita syntyi tasaiseen tahtiin molempiin päätyihin, pitivät maalivahdit avauserän maalinsa puhtaana. Ottelun avausmaalin laukoi toisen erän alussa Northern Starsin sveitsiläisvahvistus Ronja Bischem. Annika Hytönen piti Starsin maalin koskemattomana, ja kun Laura Pakarinen upotti vielä toisen osuman Linköpingin verkkoon, olivat Northern Starsin voiton juhlat valmiina alkamaan. Vaikka jääminen B-sarjaan jäi harmittavaan, kasvoi joukkue jatkopelien aikana hurjasti ja peli parani jättimäisiä askeleita turnauksen aikana. Kotiin tuomisena kultaiset mitallit ja komea pokaali. Kuten kaikki hyvä, niin myös Duvretta Cup 2015 päättyy aikanaan. Niin Northern Starsin suomalaiset kuin sveitsiläisetkin pelaajat ovat kokeneet viimeisten 3 vuorokauden aikana valtavan määrän asioita, ja tunnetilat ovat heitelleet iloisesta yhdestä olemisesta, peleissä taisteluun, voitoista riemuitsemiseen ja tappioista karaistumiseen. On aika hyvästellä sveitsiläiset ystävämme ja toivottaa heille hyvää lentoa Zürichiin. Northern Starsin joukkue matkaa Uppsalasta Tukholmaan ja reissun viimeiset kokemukset koetaan laivamatkalla Suomeen. Ensi vuonna taas uudelleen.